Morjesta vaan. Mun nimi on Timo Ruostila. Mä oon Trackinno Oyn toimitusjohtaja. Me tuodaan IoT:n avulla kalustonhallinta yrityksissä uudelle tasolle. Suurin osa läsnäolijoista varmaan tietää, mitä IoT eli Internet of Things tarkoittaa. Sehän ei ole sinänsä mikään uusi juttu, että monet yritykset on tehnyt jo tavalla tai toisella jo toistakymmentä vuotta. Mutta jos katsoo vaikka Twitteriä ja seuraa, että mitä IoTn ympärillä tapahtuu, niin siellä on edelleen tosi kova hype päällä. Ja tässä puheessa mä oikeastaan vähän käyn ajatuksia siitä, että mistä toi johtuu. Ja vähän sitä, erityisesti tuon kalustohallinnon näkökulmasta sitten pureudun tuohon asiaan. Mehän saadaan nykypäivänä sensoreita kiinni käytännössä ihan mihinkä tahansa. Tässä on tämmönen oivallinen esimerkki, että vessapaperirullan telineessä on sensori, joka twiittaa sitten Twitteriin, jos vessapaperi alkaa käydä vähin. Loistava ajatus. Mutta ehkä jos vakavammin miettii asiaa, niin noi IoTn business caseit edelleen usein rajoittuu tämmöiseen niin kuin tuotantotilojen tai tuotantolaitteiden järeämmän kaluston seuranta ja monitorointi niiden ongelmien ennaltaehkäisyyn. Ja tämä johtuu oikeastaan siitä pitkälti, että nämä sensorit, niiden hinta, koko ja elinikä, se kombo, niistä ei ole vielä ihan klikkaa kohille, että voitaisiin toi IoT ottaa laajempaan käyttöön. Mutta tämä asia on jo muuttunut paljon ja tämä muutos tulee jatkuu yhä edelleen. Eli teknologia kehittyy, tietoliikenneprotokollat kehittyy, nämä sensorit itsessään kehittyy, niistä tulee halvempia ja pienempi kokoisia. Niin koko ajan aukeaa uusia markkinoita, tulee uusia business caseja, muun muassa pienimmän kaluston seurantaan liittyen. Ja tämä on oikeastaan myöskin hyvä aasinsilta sitten tuohon, että mitä me tehdään. Eli jos nyt joku mieltää IoT näiden nykyisten business caseien perusteella tämmöisen järeämmän kaluston seurantaan, niin me puhutaan oikeastaan pääasiassa just tämmöistä pienempien asioiden hallinnasta ja seurannasta, eli Internet of Small Thingsista. Sitten jos mennään kalustohallintatermiin, eli mitä se tarkoittaa? Kalustohallintajärjestelmässä meidän mielestä tulee olla kaikki kalustoon liittyvä tieto yhdessä paikassa ja helposti saatavilla. Eli kaluston tiedot, avainstatistiikka, dokumentit, huoltotapahtumat, käyttöhistoria, kaikki ne tiedot ja ilmoitustoiminnot ja muut siellä niin kuin sisäänrakennettuna ja helposti hallittavissa. Ja se mitä IoT tuo tähän yhtälön lisää oikeastaan on älykkyyttä ja automaatiota. Eli me pystytään sitten niin kuin jatkossa reaaliaikaisesti seuraamaan vaikka kaluston sijaintitietoa, käyttötunteja vaikkapa ja antaa sitten määräaikaishuoltopyyntöjä sitten näiden tietojen pohjalta ja seurata vaikka, että kuinka paljon varastossa on tavaraa ilman mitään erillisiä inventointitapahtumia. Sitten jos mennään niin kuin lyhyt katsaus siihen, että mitä IoT-teknologioita tällä hetkellä on niin kuin pinnalla, niin ehkä suurinta huutoa tällä hetkellä aiheuttaa tuommoiset kapean kaistan tietoliikenneprotokollat. Ja menee myös tuon LP-WAN eli Low Power Wide Area Network termin alle. Ja siellä on semmoisia protokolleja niin kuin NB-IoT, Sigfox ja LoRa. Näissä kaikissa on omat hyvät ja huonot puolensa. NB-IoT ehkä yleisen mielipiteen perusteella tulee olemaan se vallitseva teknologia, mutta siinä ei hirveästi ole vielä verkkoja pystyssä ollut. Mutta nämä kaikki perustuu samaan ajatukseen, että lähetetään tosi vähän tietoa ja tosi kohtuullisen harvoin, jolloin saadaan tuo sensorilaitteen elinikä jo ihan hyväksyttävälle tasolle. Eli sitten pitää vielä saada vähän hintaa ja koko pienemmäksi, niin tulee jotain oikeasti mullistavaa myös tuonne pienkaluston hallintapuolelle. Ja se on oikeastaan vain ajan kysymys, jos muuta kysytään, että milloin se tapahtuu. Mutta jos mennään siihen pisteeseen, visioidaan vähän eteenpäin, että mitä sitten kun meillä on niin kuin kaikissa kalustokappaleissa sensorit kiinni, dataa pumpataan pilveen koko ajan automaattisesti, saadaan tietää, että kuka käyttää, mitä käyttää, missä, minkälaisissa olosuhteissa, näin poispäin. Niin sitten on aika helppo alkaa miettiä sitä, että mitä tuolla datalla tehdään, miten sitä voisi hyödyntää. Voidaan oikeasti alkaa miettiä liiketoimintaa sen datan ympärille. Ja tämä ei myöskään ole konseptina mitenkään ennenkuulumaton juttu. Eli tätä on pyritty kyllä tekemään niin kuin
jo tähänkin asti pitkään jo, mutta pienkaluston tapauksessa tämä on silleen mullistavaa, että pienkalusto on tosi paljon. Ja sitten kun meillä on sensorit jokaisessa laitteessa kiinni, se datan määrä, niiden sensorien, jotka tuottaa sitä dataa, niiden määrä tulee olemaan ennenkuulumattoman suuri, jolloin se data myös tulee olemaan, se datan määrä tulee olemaan isompi ja sen merkitys kasvaa. Voi miettiä vaikka jotain laitevalmistajia, saattaa olla aika kiinnostavaa tietää, että mitenkä heidän koneita, laitteita käytetään, minkälaisessa ympäristössä ja kuinka paljon, mitä ongelmia niihin liittyy. Voidaan hyödyntää tätä dataa vaikka niiden kehittämiseen. Joku vakuutusyhtiö saattaa kiinnostua hyödyntää tätä dataa. Vakuutusyhtiöt voi kiinnostua jalostaa sitä omiin tarpeisiinsa tai tarjota vaikka alennusta jostain vakuutustuotteesta, että hei, laita sensori kiinni koneeseen, niin saat halvemmalla vakuutusmaksut. Käydään muutama keissi seuraavaksi, mitä me ollaan nyt IoTn puolella puhasteltu. Lehtovuori on meille pidempiaikainen kumppani jo. Niillä on nyt tulossa uusi tämmöinen City Solar roskakori markkinoille. Siellä on käytännössä se toimii aurinkoenergialle ja siellä on täyttöasteen mittaus tuossa sisäänrakennettuna. Ja se hyödyntää sitä siihen, että se puristaa sitä sisältöä ja sitä kautta kapasiteetti lisääntyy ja näin poispäin tuossa roskakorissa. Lisäksi se tieto lähetetään meidän pilvialustalle Sigfox-verkkoa hyödyntäen ja Lehtovuoren asiakkaat voi sitten omia City Solar-tuotteita käydä karttapoisesti seuraamassa, että mikä niiden täyttöaste on ja saada sitten muistutuksia, että tuolla alkaa täyttyä roskapöntöt. Muita keissejä ollaan testailtu esimerkiksi siivouskoneessa laittaa tuommoinen kiihtyvyyssensori kiinni ja LoRa-verkolla sitten tuoda se tieto meidän palveluun ja visualisoida sitä tietoa siellä puolella ja saadaan just muistutuksia käyttötunteihin liittyen. GPS-puolella ollaan tehty geofencing-ratkaisua, muun muassa yliopiston kanssa tehtiin semmoinen, että avoimessa lampassa oleva laserleikkuri, niin siitä tulee hälytys, jos se poistuu sieltä yliopiston tiloista. Sitten Bluetooth Low Energy on yksi IoTn puolella tosi merkittävä ja potentiaalinen teknologia. Siinä ollaan tehty prototyyppi, missä kalustokappaleisiin tulee noin beaconit kiinni ja tukiasema kertoo, että mitä kalustoa siellä varastossa pyörii. Ja saadaan sitä kautta automaattiset inventaariot. Että mitä tavaraa siellä kullakin ajanhetkellä pyörii varastossa. No näistä esimerkkeistä oikeastaan nähdään, että meidän niin IoT-strategiana ei ole itse valmistaa mitään sensoreita varsinaisesti. Me pyritään hankkimaan kumppaneita, jotka valmistaa näitä sensoreita ja me yhdistetään nämä ratkaisut sitten meidän pilvialustaan ja siellä sitten pystytään tarjoamaan se kokonaisratkaisu sitten loppuasiakkaalle, joka hyödyntää näitä uusimpia teknologioita. Ja meidän tavoitteena on tehdä ratkaisu, joka on nimenomaan tämmöinen avaimet käteen ratkaisu, pystyy pienemmässäkin yrityksessä hyödyntämään ja ottaa tähän asti isompien ja kalliiden, isompien yrityksien niin kuin luksusta olleet ratkaisut sitten myös hyödyntää niitä siellä pienemmissä yrityksissä. Mutta mulla ei oikeastaan sen enempää asiaa, että mun nimi Timo Ruostila, tulkaa ihmeessä juttelemaan, jos tulee kysyttävää tai heräs kiinnostusta aiheeseen liittyen. Ja kiitos paljon kuulijoille.